pitää naulaa, jos tahdot saada asunnon. Ei touhua työtä, vaan juhlaa ja yötä, ja neekerin myötä saa laulaa vain skoukiaan. Oho, ainaiseksi Afrikkaan, rumpun rytmin Afrikkaan, saa nähdä särkä kaulaa ja kuulla äänet viidakon. Afrikassa kuohuu. Afrikassa on levotonta. Afrikassa soditaan. Uutisissa sanotaan, että se johtuu siitä, että Afrikan nuoret vasta itsenäisyytensä saaneet valtiot hakevat tietään, omaa rooliaan. Vähän samaan tapaan kuin murrosiässä oleva nuori etsii itseään. Ja Eurooppa ja Amerikka katsovat vierestä hyvän tahtoisesti, kuin vanhemmat, jotka ovat huolissaan murrosikäisestä lapsestaan. Afrikka on siis nuori ja kokematon. Eurooppa vanha ja kokemuksien viisastuttama. Millä tavalla Afrikka on nuori ja millä tavalla Eurooppa on vanha? Merenlaskumme alusta on kohta kulunut jo 2000 vuotta. Se on pitkä aika. Joidenkin arkeologien mukaan ihmiskunnan vanhimmat löydöt ovat 25 miljoonaa vuotta vanhoja. Joidenkin arkeologien mukaan vanhimmat löydöt on tehty Afrikassa. Afrikkaa voisi siis sanoa aika vanhaksikin mantereeksi. Lähi-idän historiaa meille on opetettu jopa erään Jaakobin poikien nimiä myöten. Afrikan historian Jaakobeista meille ei puhuttu mitään. Afrikan historia jäi kouluopetuksessa jotenkin väliin, ja siksi kai nyky-Afrikankin Jaakobin poikien nimet tuntuvat meistä oudoilta. Outo tilanne. Kokonainen maanosa, kartan mukaan 3 kertaa Euroopan kokoinen, vailla historiaa. Jos joku olisi kertonut, että Afrikassa oli ennen valkoista miestä itsenäisiä valtioita, sellaisia kuin Kongo, Benin, Ghana, Mali ja Dahomey, jotka kukoistivat vuosisatoja, afrikkalaiset maat eivät tuntuisikaan enää niin nuorilta. Olihan Suomikin, ainakin suomalaisten mielestä, olemassa jo ennen vuotta 1917. Jos joku olisi kertonut meille, että eteläisen Afrikan mahtavin valtio tämän vuosituhannen puolivälissä oli Monomotapan kuningaskunta, jonka kulta- ja hopeakaivokset tunnettiin Intiaa ja Kiinaa myöten, ja että sen keskuspaikka oli Zimbabwe, jonka mahtavat kivimuurit ovat vieläkin pystyssä. Meistä tuntuisi ymmärrettävämmältä, miksi nykyisen Rhodesian afrikkalaiset haluavat antaa maalleen nimen mieluummin tämän historiallisen paikan kuin englantilaisen liikemiehen Cecil Rhodesin mukaan. Miksi meille ei kerrottu Afrikasta? Siksikö, että Afrikan historialla ei ollut eikä vieläkään ole merkitystä eurooppalaisella? Onko Eurooppa ja koko vanha maailma kiinnostunut vain siitä, miten se voisi hyötyä Afrikasta? Ja senhän kanssa historialla ei ole mitään tekemistä. Pikemminkin historiasta voisi olla haittaa. Jokuhan olisi voinut kysyä, millä oikeudella eurooppalaiset vuosisatoja käyttivät hyväkseen Afrikan luonnonvaroja. Ei, historia oli parasta unohtaa. Oli parempi puhua Afrikasta kuin siellä ei olisi ollut kulttuuria lainkaan ennen valkoista miestä. Mutta vaikka meille ei kerrottu näistä afrikkalaisista kuningaskunnista, niitä oli olemassa. Muiden muassa 300-luvulla perustettu Ghanan valtio, joka säilyi 900 vuotta, ja jonka kultakaivoksista puhuttiin Välimeren maissa asti. 1200-luvulla perustettu islaminuskoinen Mali, joka lopulta tuhosi Ghanan, ja jonka kuninkaat tarujen mukaan kantoivat Mekkaan tekemillään pyhiinvaellusmatkoilla mukanaan niin paljon kultaa, että kun he pysähtyivät matkan varrella Kairoon pidemmäksi aikaa, kullan arvo väheni siellä puoleen.
800-luvulla perustettu Kanem-Bornon kuningaskunta, joka oli olemassa 1000 vuotta, ja jonka asema perustui kauppareittien kannalta hyvään sijaintiin. 1300-luvulla perustettu Nuben kuningaskunta, jota pidettiin sudanilaisen kulttuurin huippuna, ja jonka kuninkaanpalatsi oli jäljellä vielä tämän vuosisadan alussa. Dahomen sotaisa valtio, joka säilyi 300 vuotta, ja joka olemassaolonsa aikana ehti tuhota useita naapuriheimoja sukupuuttoon. 700 vuotta säilynyt Beninin valtio, joka oli kuuluisa korkeasta pronssinvalu- ja norsunluun veistotaidostaan. Monomotapan kuningaskunta, jonka kehittyneen kiviarkkitehtuurin kuviteltiin saaneen vaikutteita aasialaisista kulttuureista, kunnes vähitellen alettiin pitää todennäköisempänä, että kyseessä oli alkuperäinen afrikkalainen arkkitehtuurin muoto. Etiopian valtio, joka varhaisesta kristinuskosta huolimatta säilytti omaperäisen sakraalikuninkuuteen perustuneen ominaisluonteensa yli 2000 vuotta. Luetteloa voisi jatkaa. Afrikassa siis oli kulttuuria, jopa korkeakulttuuria samassa mielessä kuin Euroopassa, mutta se tuhoutui jouduttuaan kosketuksiin arabien ja eurooppalaisten kanssa. Portugalilaiset perustivat 15. vuosisadalla kauppapaikkojaan Länsi-Afrikkaan. Arabeilla oli vanhat kauppa-asemat Itä-Afrikassa. Ja kauppa kävi. Ja kaupassa viekkaampi voitti. Afrikasta vietiin kultaa, kuparia, tinaa, lyijyä, norsunluuta, timantteja ja mausteita, kunnes yhtäkkiä markkinoita alkoi hallita kauppatavara, josta oli tuleva kaikkien aikojen menestys. Niin valtava menestys, että sitä ei haluttu jättää arabien käsiin, jotka olivat rahdanneet sitä kaikessa hiljaisuudessa Afrikan itärannikolta Lähi-itään ja Aasiaan jo vuosisatoja. Kaikki Euroopan valtiot halusivat päästä osingoille, ja pääsivät. Jopa tanskalaiset ja ruotsalaiset, jotka eivät muuten olleet kovin paljon sotkeutuneet Afrikan asioihin. Mikä oli tämä suosittu kauppatavara, joka voitti suosituimmuudessa jopa kallisarvoiset metallit, ja jolle löytyi markkinoita maailman joka kolkassa, kun eurooppalaiset laivaajat panivat koko tehokkuutensa peliin? Niin, mikä oli tämä menekkitavara? Hyvä afrikkalainen, terve, kovaan työhön sopiva, parhaassa iässä oleva ihminen, joka tosin lakkasi olemasta ihminen heti kun hänet oli katsastettu ja hyväksi havaittu kauppiaiden taholta. Silloin hänestä tuli orja. Ja orja oli hyvä investointi. Vielä 1800-luvulla Itä-Afrikan sisäosissa yhdellä lehmällä sai 10 orjaa. Ja rannikolle mennessä orjan arvo kaksinkertaistui. Paitsi kannattavaa, orjakauppa oli myös sen helppoa. Orjakauppiaat olivat lahjuksin saaneet vahvemmat heimopäälliköt toimimaan agentteinaan, eli kauppaamaan heille naapuriheimon jäseniä orjiksi. Palkkioksi tästä orjakauppiaiden afrikkalainen yhteistoimintamies sai usein myös aseita, joita hän saattoi käyttää uusien orjien kiinniottamiseen. Kun kaupat oli rannikolla lyöty lukkoon, orjat ahdettiin laivojen lastiruumiin limittäin, kahlehdittuina makaamaan. Ahtaiden olojen takia orjat olivat matkan aikana erittäin alttiita sairauksille, ja sairaustapauksia sattuikin usein. Silloin orjalaivurit muitta mutkitta heittivät sairastuneet orjat laidan yli mereen. Amerikkaan päästessä orjien kauppahinta oli noussut noin 500%. Kauppiaat saivat olla tyytyväisiä. Se oli sievoinen voitto, varsinkin kun tuote oli useimmissa tapauksissa kärsinyt kuljetusvaurioita. Orjakauppaa harrastavat yritykset olivat maittensa kukoistavimpia ja vaikka voitot, samaten kuin kaupankäynnin olosuhteet, yritettiin pitää salassa, oli yleisesti tiedossa, että muun muassa Liverpoolin kaupungin kehitys ja vauraus perustui pääosassa orjakauppaan. Mutta voittoja ei riittänyt vain Liverpooliin, sillä olihan orjakauppa 3 vuosisadan ajan tuottoisin ulkomaankaupan muoto. Orjakaupasta saaduilla varoilla avattiin uusia kauppareittejä, kehitettiin satamia
edistettiin purjehdusta ja matkailua. Sanalla sanoen luotiin perustaa nykyaikaiselle maailmankaupalle. Eikä kauppatavarasta ollut puutetta, varsinkaan kun ei ollut kauppiaiden murhe, kuinka Afrikka tulisi selviämään menetettyään orjina parhaimman osan väestöstään. Eikä kysymys ollut pienestä väestönosasta. Vaikka orjien määrää koskevat arviot vaihtelevat melkoisesti, ylittää historioitsijoiden varovaisinkin arvio tavallisen kadunmiehen arvion. Paljonko kuvittelette orjia vieden Afrikasta? 100 000, 200 000 vai 500 000? Vai peräti 1 000 000 tai 2? Nykyarvioiden mukaan Afrikassa vietiin orjia kaiken kaikkiaan vähintään 40 miljoonaa. Jotkut arvioivat orjien määräksi jopa 100 miljoonaa. Ja tämä tapahtui ennen väestön räjähdystä, aikana jolloin 14 000 miehen armeijan ylläpitäminen oli Suomen kokoiselle maalle ylivoimainen tehtävä. Ei ihme, että Afrikan väestön kasvu saatiin pysäytetyksi ja käännetyksi jopa laskuun. Entä miten kuvittelette tämän vaikuttaneen afrikkalaisten moraaliin, perhesiteisiin, yhteiskuntakehitykseen? 40 miljoonaa. Viisi, 4, 3. Eurooppalaiset lisäsivät valtaansa Afrikassa vähitellen. Käytännölliset englantilaiset eivät lähettäneet löytöretkeilijöiden perään armeijoita, vaan kauppiaita, jotka olivat aina olleet sotilaita taitavampia diplomaatteja. Ja seuraus näkyi pian. Englannille kuuluvia kauppapaikkoja nousi jokisuihin pitkin Afrikan rannikkoa. Suhteet afrikkalaisten johtajiin luotiin lahjuksilla ja lupauksilla. Viime vuosisadan puoleen väliin eurooppalaisten fyysisessä hallinnassa oli vain vaatimattomia maa-alueita Afrikan rannikolla, lukuun ottamatta maanosan eteläkärkeä, jonne oli muuttanut hollantilaisia siirtolaisia, pakoon Euroopassa riehuvia uskonvainoja jo 1650-luvun puolivälissä. Näiden buurien eli maanviljelijöiden historiankirjoituksen mukaan Afrikan eteläkärki oli autio heidän muuttaessaan sinne. Millä he tarkoittavat sitä, että heillä oli oikeus maahan ja sen asuttamiseen. Se kävisikin perusteesta, jos se pitäisi paikkansa, mutta se ei pidä. Afrikan eteläkärki ei ollut tyhjä. Siellä asui Bushmanni- ja Hottentotti-heimoja. Vähän ennen hollantilaisia alueelle tuli Afrikan sisäisten kansainvaellusten tuloksena myös bantuja, jotka työnsivät näitä kahta heimoa edessään kohti etelää. Miltä suunnalta heitä alkoivat vähän myöhemmin ahdistella lisämaata tarvitsevat buurit. Seuraus oli selvä ja johdonmukainen. Bushmanneista on tänä päivänä elossa enää 7 000 ja Hottentoteista 25 000. Parissa vuosikymmenessä arvellaan näiden Kalaharin autiomaan laitamilla asustavien eteläisen Afrikan alkuperäisten asukkaiden kuolevan sukupuuttoon. Maanosan muissa osissa valkoiset eivät olleet viime vuosisadan puolivälissä vielä uskaltautuneet kovinkaan pitkälle sisämaahan. Satamakaupungeista sisämaahan lähtivät vain tutkimusmatkailijat, seikkailijat ja lähetyssaarnaajat. Aina 1870-luvulle asti eurooppalaisten valtioiden virallinen kiinnostus Afrikkaa kohtaan oli pidättyväistä. Mutta pian Euroopan teollisuuden nousu alkoi vaatia yhä enemmän raaka-aineita ja uusia markkinoita, ja pidättyvyys sai väistyä taloudellisten etujen tieltä. Jotta kukaan ei olisi päässyt syyttämään epäreilusta kilpailusta, eurooppalaiset johtomiehet kokoontuivat 1885 Berliiniin
päättämään siitä, kuinka Afrikka ja sen omaisuus voitaisiin parhaiten ottaa Euroopan sivistyskansojen käyttöön. Verraten helposti asiassa päästiinkin yksimielisyyteen. Päätettiin, että maa kuuluisi sille, joka paikalle ensin ehtisi, eli sille, joka saisi afrikkalaisten heimopäälliköiden kanssa aikaan ensimmäiseksi sopimuksen ja maansa lipun liehumaan Afrikan tantereelle. Varsinkin englantilaiset liikemiehet oppivat pelin säännöt nopeasti. He pakkasivat matka-arkut täyteen lahjuksia ja ottivat salkkuihin sopimuspapereita, joissa kaunopuheisesti kerrottiin, kuinka voimakas eurooppalainen hallitsija oli valmis ottamaan alueen suojelukseensa, sivistämään kansaa ja ennen kaikkea tukemaan heimopäällikköä naapuripäälliköitä vastaan. Ja vastineeksi tämä eurooppalainen hallitsija ei halunnut kuin oikeuden päättää tietyistä asioista. Valaiseva esimerkki englantilaisten käyttämästä taktiikasta oli Masonamaan valtaus, jonka Cecil Rhodes suunnitteli 1880-luvun lopulla. Maata hallitsi Matabele-heimon kuningas Lobengula, ja sitä kärkkyivät häneltä Rhodesin lisäksi portugalilaiset ja saksalaiset. Käyttäen uhkauksia ja lahjontaa Rhodes sai Lobengulan taivutetuksi luovuttamaan Rhodesin johtamalle brittien Etelä-Afrikan komppanialle kaikki oikeudet maaltaan löytyviin mineraaleihin. Vastineeksi Rhodes lupasi Lobengulalle 100 punnan kuukausimaksun, 1000 kivääriä ja tykkiveneen Sambesinjoelle. Kun Rhodes tuli Englantiin näyttämään neuvottelemansa sopimusta, Englannin hallitus, joka ei silloin vielä ollut antanut Rhodesin toiminnalle virallista siunausta, katsoi lukutaidottoman Lobengulan tulleen petetyksi kaupassa niin pahasti, että hänelle lähetettiin kirje, jossa afrikkalaista heimokuningasta varoitettiin liiemmin luottamasta kehen tahansa valkoiseen mieheen, joka sanoo edustavansa Englannin kuningashuonetta. Myöhemmin Englannin hallitus muutti kantaansa ja alkoi tukea Rhodesia, jopa silloin kun Rhodes katsoi tarkoituksenmukaisimmaksi tuhota Lobengulan valtakunnan, minkä hän teki 1893. Kahdessa nykyaikaista massamurhaa muistuttavassa taistelussa Rhodesin joukot tekivät lopun Matabele-kuninkaasta. Valkoisten tuliaseiden ja afrikkalaisten keihäiden tehokkuus tuli samalla testatuksi. Taisteluissa kaatui 5 valkoista ja yli 1500 afrikkalaista. Tilanne kehittyi englantilaisten kannalta hyvin jatkossakin. Alue alueen jälkeen siirtyi Englannin suojelukseen ja teollisuuden kipeästi tarvitsemat raaka-aineet alkoivat virrata Eurooppaan. Syntyi myös unelmia ja suuria suunnitelmia. Cecil Rhodes alkoi unelmoida englantilaisten valvomasta reitistä, joka ylettyisi Afrikan halki Kairosta Kapkaupunkiin. Unelmat olivat kaupaksi käyvää tavaraa tuohonkin aikaan. Rhodesin unelma sai tukijoita Englannin parlamentissa ja lisäalueita ryhdyttiin hankkimaan Afrikan itälaidasta. Ranskalaiset eivät olleet yhtään englantilaisia huonompia. Samoin kuin englantilaisilla, heilläkin oli ranskalaisiin verrattuna yksi lyömätön etu. Heillä oli tuliaseita. Se riitti. Ja pian Länsi-Afrikkaan alkoi virrata ranskalaisia virkamiehiä ja kansakoulun opettajia, jotka tekivät parhaansa lujittaakseen ranskalaisen kulttuurin sillanpääasemia uudella mantereella. Afrikkalaislapsille opetettiin, että vaikka heillä sattui olemaan kiharatukka ja ihonväri, heidän esi-isänsä olivat silti samoja vaaleita, sinisilmäisiä galleja kuin valkoisen opettajankin esi-isät. Alueellisesti Ranska sai Afrikasta suurimman palan, yli 4 miljoonaa neliökilometriä, Pohjois- ja Länsi-Afrikkaa sekä Madagaskarin, eli 2 kertaa Englannin hallitseman alueen. Tosin pinta-alaa johtaa harhaan. 3/4 Ranskan hallintoon tulleesta alueesta oli Saharan autiomaata. Belgia sai vain yhden alueen, Kongon, mutta se oli valtavan kokoinen.
Sitten tulivat Portugal, Saksa, Italia ja Espanja. Kun Afrikka oli jaettu ja tiiviisti eurooppalaisten hallussa, maanosan hyväksikäyttö saattoi alkaa. Viisi, 4, 3. Koska valta Afrikassa oli Härillä ja Härin eurooppalaisilla kumppaneilla, saneli eurooppalaisten etu sen, miten siirtomaita kehitettiin. Kulkuyhteyksiä rakennettiin emämaan etuja silmällä pitäen. Kouluja pystytettiin emämaan etuja silmällä pitäen. Afrikkalaisia koulutettiin tai oltiin kouluttamatta emämaan etuja silmällä pitäen. Raaka-aineita vietiin maasta emämaan etuja silmällä pitäen. Tuotteille määritettiin hinnat emämaan etuja silmällä pitäen. Afrikkaan lähetettiin valkoisia siirtolaisia emämaan etuja silmällä pitäen. Kaupungit suunniteltiin emämaan etuja silmällä pitäen. Kaikki mitä tehtiin emämaan etuja silmällä pitäen. Ja seuraus oli se, että afrikkalaisilla oli ihmisarvoon vielä pitkä matka. Heitä käytettiin työvoimana, joskus melkein kertakäyttöperiaatteella. Oman asemansa kohentamiseen afrikkalaisille ei annettu tilaisuutta. Heille ei suotu mahdollisuuksia ylempään koulutukseen. He eivät päässeet osallisiksi mukavuuksista, joita olivat olleet rakentamassa. Palvelut, kaupat ja kunnon asunnot kuuluivat valkoisille ja vain valkoisille. Viisi, 4, 3. Toisessa, samoin kuin ensimmäisessä maailmansodassa, taisteli tuhansia afrikkalaisia siirtomaaherrojen joukoissa. Palkkioksi sotaan osallistumisesta afrikkalaisille luvattiin parempia oloja. Mutta kun sota loppui, lupauksia ei lunastettu. Pikemmin päinvastoin. Afrikkalaisten ammattiyhdistykset kiellettiin ja muita kansalaisoikeuspyrkimyksiä vaikeutettiin mahdollisuuksien mukaan. Sodan jälkeinen Eurooppa oli väsähtänyt ja siirtomaavallat keskittyivät omaan jälleenrakentamiseensa. Siirtomaiden kehittäminen sai siirtyä hamaan tulevaisuuteen, eikä sekään riittänyt. Siirtomaita käytettiin entistä paremmin hyväksi köyhtyneen Euroopan jälleenrakentamiseksi. Mutta vaikka Englanti, Ranska ja Belgia eivät olleet välittäneet tietoisen systemaattisesti kohottaa koulutustasoa siirtomaissaan, sota oli avartanut afrikkalaisten maailmankuvaa ja sodan jälkeen siirtomaajoukoissa taistelleet afrikkalaiset ja koulutusta saaneet afrikkalaiset totesivat siirtomaahallituksen lupaukset tyhjiksi ja tajusivat, että afrikkalaisten asema ei tulisi parantumaan ennen kuin valta olisi afrikkalaisten käsissä. Välittömästi sodan jälkeen, eli 1945, sen aikaisen kultarannikon afrikkalaisten johtaja Kwame Nkrumah ja kenialainen Jomo Kenyatta saivat siirtomaaisännät hämilleen, vaatimalla siirtomaille välitöntä itsenäisyyttä. We are the people. Unless, therefore, our British masters secure for us a constitution acceptable to all of us. Vaatimukseen suhtauduttiin tietysti kielteisesti, mutta itsenäisyysajatus jäi kytemään. Nkrumah organisoi kannattajineen lakkoja ja passiivista vastarintaa, niin että Englannin oli pakko antaa kultarannikolle osittainen autonomia 1951. Saman tien Nkrumah varmuuden vuoksi vangittiin. Muutenkin afrikkalaisjohtajien vangitseminen oli muoti-ilmiö.
Jomo Kenyatta pasitettiin samoihin aikoihin 7 vuodeksi vankeuteen syytettynä Mau Mau-liikkeen jäsenyydestä. Syytteitä ei koskaan kyetty osoittamaan oikeiksi, mutta siirtomaaviranomaiset olivat saaneet annetuksi Mau Mau-liikkeestä harhaanjohtavan kuvan ja sen varjolla oli helppo pidättää poliittisia vastustajia. Because they say they have promised to leave, then it will be our natural and bounden duty to set up our government in this country. And having set up that government, it will become our natural and legal obligation to defend that government that we have set up in this country. Euroopassa Mau Mau merkitsi villien alkuasukkaiden eikä eurooppalaisten julmuuksia, vaikka todellisuudessa tilanne oli toinen. Mau Mau levottomuuksien aikana kuoli tai loukkaantui vain 2000 valkoista. Afrikkalaisia sen sijaan tapettiin 11 000 ja peräti 90 000 vietiin keskitysleireihin. Mutta pidemmällä tähtäyksellä siirtomaaherrat eivät voittaneet afrikkalaisten johtajien vangitsemisella mitään. Päinvastoin, vankeudessa vakaumus lujittui entisestään. Afrikan maiden itsenäistymisvyöry alkoi maanosan pohjoisosasta. Libyasta tuli itsenäinen 1951, Sudanista ja Marokosta 1965. Ja autonominen kultarannikko muuttui itsenäiseksi Ghanaksi seuraavana vuonna. Nkrumah ei ollut enää vankilassa, vaan pääministerin virkahuoneessa. Samaan aikaan Algerian itsenäistymispyrkimykset saivat Ranskan ankaraan sisäpoliittiseen kriisiin, mistä oli seurauksena kenraali de Gaullen valtaannousu. De Gaulle propagoi siirtomaissa Ranskan kansanyhteisön puolesta ja luvattuaan runsaasti apua ja parannuksia afrikkalaisten elinolosuhteisiin, hän suoritutti siirtomaissa pikaisesti kansanäänestyksen. Siirtomaiden asukkailla oli 2 vaihtoehtoa. Autonomia Ranskan yhteydessä, mikä oli tietysti suurin tie vaurauteen ja hyviin oloihin, tai välitön itsenäistyminen, missä tapauksessa Ranska vetäisi virkamiehistönsä siirtomaasta eikä vastaisi seurauksista. De Gaullen propagointi tuotti toivotun tuloksen. Kaikki siirtokunnat yhtä Guineaa lukuun ottamatta uskoivat Ranskan suojelun siunauksellisuuteen ja pitivät autonomiaa emämaan yhteydessä parempana kuin täydellistä itsenäisyyttä. Vain Sékou Tourén johtama Guinea valitsi itsenäisyyden. De Gaulle loukkaantui, mutta piti sanansa ja antoi Guinealle itsenäisyyden. Katkeroituneet ranskalaiset siirtomaanvirkailijat poistuivat maasta tuhottuaan ensin valtionarkistot ja varmistettua muillakin tavoin sen, että kouluttamattomilla afrikkalaisilla olisi mahdollisimman vaikeata ottaa vastatakseen hallinnosta. Ylimennokaudesta tuli hankala, ja de Gaulle luuli saaneensa hyvän esimerkin siitä, mitä tapahtuu, jos ranskalaiset poistuisivat siirtomaistaan. Mutta Guinea ei kelvannut varoittavaksi esimerkiksi kovin pitkäksi aikaa, sillä vaikka maassa oli vaikeuksia virkakoneiston käyntiin saattamisessa yllin kyllin, oli Guinea kuitenkin jotain, mitä muut Ranskan siirtomaat eivät olleet. Vapaa, itsenäinen. Ja hetken tauon jälkeen afrikkalaisten itsenäisyysliikkeet olivat taas esittämässä Ranskalle vaatimuksia. Uusi vuosikymmen toi mukanaan muutoksen. Vuonna 1960 itsenäistyi 17 afrikkalaista siirtomaata. Niiden joukossa kaikki Ranskan siirtomaat Länsi-Afrikassa. De Gaullekin oli oppinut jotain. Enää hän ei puhunut ranskalaisten virkamiesten poistumisesta. Hän oli tajunnut, kuinka edullista emämaalle oli säilyttää entiset kauppasuhteet. Itsenäistymisprosessi jatkui koko 60-luvun alkupuolella. Yleensä maiden itsenäisyys oli, ainakin aluksi, kuitenkin vain poliittista itsenäisyyttä. Virkamiehistöön jäi paljon siirtomaan aikaisia virkailijoita ja taloudelliset siteet pysyivät pitkään ennallaan. Entä mitä Afrikassa tapahtui, kun valta oli ensimmäistä kertaa siirtynyt hallitsijoille, jotka sanoivat edustavansa kansaa? Entiset siirtomaisenät olivat pessimistisiä. Monet pelkäsivät heimojen välisiä verilöylyjä, useat valkoisiin kohdistuvaa kostoa, suurin osa kaaosta,
eivätköhän alkuasukkaat olleet vielä kypsiä huolehtimaan itsestään saati maansa kohtalosta. Kongossa synkät ennustukset toteutuivat. Maahan tuli kaos, ennen muuta siksi, että belgialaiset olivat laiminlyöneet afrikkalaisten kouluttamisen vielä pahemmin kuin englantilaiset ja ranskalaiset. Ja kun kaaosta lähetettiin selvittämään ulkopuolisia, tilanne aluksi vain pahentui. What was the total distance that you had to cover to get to Stanleyville? About 400 miles. And how long did it take you? 7 days. Is that traveling all day and all night? All day and night, yes. And through this sort of country? Oh, yes. A very hard country, you see. Were you very much attacked on the way? Not during the first part of the way. Only when you got nearer to Stanleyville? Yes, that's right. What's the aeroplane? It is an American aeroplane with a Cuban pilot. A Cuban exile pilot? Yes. As a mercenary? An armored car? Yes, this is the car I was in. In the mud, like the other vehicles Yes, in the column? stuck in the mud many times. They're all in. Yes. So you weren't attacked at this particular moment? No, fortunately, no. No. What sort of men are these mercenaries now? What type of man and what nationality? Oh, many nationalities. Belgium, French, German, and Cuban. How much are they paid? Well, about 5,000 new francs. A month? A month, yes. That's £100 a week. It's a profitable business. Oh, yes, sure. Quite a lot of Africans among them too, are there? Yes, many Africans. What's happening here? An ambushi, just in a village, in a little village. Oh, there. Yes, the village is burning. Did this happen, do you often have the rebels as near to you as this, just 100 or 200 meters away? 200 meters away, yes, generally. These are Katangese people, Katangese soldiers. With your column? Yes, Yeah. Looking for snipers? yes. Many snipers in the trees. And in these villages as you passed through? Yes, Which is why they kept on firing into the villages as they went by, like this. Oh, this is your plan that shows the ambushes that you had to clear away on your way into Stanleyville. to Stanleyville, yes, that's right. All And roadblocks. during this time, the paratroopers were going from the airport to So the that you- center of And Stanleyville. you met in the middle of the city? Yes, Was there that's much right. fighting in Stanleyville itself when you got No, there? not too much. Many snipers. But most of the rebels had escaped, had they? Yes. Ah. These are the first paratroopers we have met. Now, these men had actually fought their way from the airport on this morning when you met them, had they? Yes. They'd just come from the Yes, airport? they just come. Yeah. Not quite so far as you had. Your distance was greater than theirs. Yes, certainly. They look fairly tough men as well. They and the, Oh, the yes, quite. paratroopers and mercenaries very like each other, I should think. Yes. What are these They are- watching for? They are watching for the snipers, you know. Yes. These people are civilians, Belgium and American. Well, some of the refugees who were saved. Yes. Some of them, by the look of it, only just in time. And these are Congolese refugees. Here at this place, the Europeans, the civilians have been killed just 2 hours before we came. Yes, there's bloodstains on the Yes. road, is it? Yes. What was the attitude of the mercenaries to their prisoners? These are prisoners, are they not? Yes, they are. They were very tough, very hard with their Were prisoners. they as, I mean, did they always truss them up like this man, like a chicken? Oh, yes. Poulet, huh? They thought he was Sumialo. Oh, the leader. Sumialo, yes, the leader. He wasn't. They put a similar hat on his head to see whether he Yes, was. that's right. Yeah. As far as prisoners go, perhaps there's not much difference between what the mercenaries do to their prisoners and what the rebels did to their Oh, prisoners. not much difference. No. Quel âge as-tu? Combien You d'années see, tu as? they're frightened to death, aren't they? Yes, they can be frightened because 2 hours after, these people have been killed by the mercenaries. These very men. Yes. Ça, c'est pas un pantalon militaire, et ça, c'est pas une chemise. She's shouting at him about his saying he's got a military uniform on. Yes.
That sort of hitting and striking going on all the time. Are these the men? These are the prisoners. Just killed. You saw this happen yourself? Yes, we saw that. Mutta yleensä valta siirtyi valkoisilta afrikkalaisille rauhallisesti. Koska vasta itsenäistyneissä maissa oli tavallisesti vain muutama akateemisen koulutuksen saanut henkilö, ja hekin olivat opiskelleet Euroopassa tai Amerikassa oudoissa oloissa ja väistämättä vieraantuneet lähtökohdistaan kansastaan. Itsenäisyyttä ajavien kansanliikkeiden johdossa ei tavallisesti ollutkaan juristeja, valtiotieteilijöitä, talousoppineita, vaan miehiä käytännön aloilta, kansakoulun opettajia, pikkuvirkailijoita, maataloustyöläisiä ja opiskelunsa keskeyttäneitä ylioppilaita, jotka olivat päässeet vastuullisiin asemiin luonnollisten johtajaominaisuuksiensa, eivätkä koulutuksen takia. Ja Afrikasta nousikin joukko ensiluokkaisia kansanjohtajia, joilla oli voimakas ja selvä näkemys siitä, kuinka heidän maataan ja maanosaansa tuli kehittää, ja jotka muodostuivat modernin afrikkalaisuuden ja siihen liittyneiden aatteiden ja ajatusten symboliksi. Ghanan presidentin Kwame Nkrumah'n nimi tuli symboloimaan yleisafrikkalaisuutta. Senegalin presidentin Leopold Senghor'in nimi liittyi pysyvästi negrituudikäsitteeseen, jonka avulla pyrittiin hakemaan pohjaa afrikkalaiselle identiteetille. Patrice Lumumban traaginen kohtalo konkretisoi ulkopuolisten valtojen sotkeutumisen Afrikan sisäisiin asioihin. Sekou Touré ja Julius Nyerere alkoivat edustaa afrikkalaista sosialismia. Jo viime vuosisadan puolella Amerikan ja Länsi-Intian mustat johtajat tajusivat, että kaikkia Afrikasta lähtöisin olevia kansoja sitoi yhtenäinen, vaikkakin aikojen kuluessa erilaisia muotoja saanut kulttuuriperinne. Ensimmäinen Afrikan valtioiden konferenssi järjestettiin 1958 Accrassa ja pari vuotta myöhemmin Addis Abebassa. Tällöin Afrikan poliittiset johtajat olivat jakaantuneet jo radikaaleihin ja maltillisiin, joista vuotta myöhemmin voitolle pääsi maltillisempi siipi. Tällöin, eli 1963, perustettiin myös Afrikan yhtenäisyysjärjestö OAU, jonka tärkeimmäksi tehtäväksi tuli rajariitojen ratkaisu. Se ei ollut helppo tehtävä. Perustuivathan Afrikan maiden rajat useissa tapauksissa vanhoihin siirtomaarajoihin, jotka melkein aina rikkoivat traditionaalisia heimorajoja. Euroopassa ja Amerikassa hymyiltiin afrikkalaisten yhteistyöpyrkimyksillä. Olivathan ne eurooppalaiset valtiot jo pitkään yrittäneet kehittää yhteistyöelimiä siinä kuitenkaan suuremmin onnistumatta. Afrikan yhtenäisyysjärjestön toimintakelpoisuuden epäilijöillä oli perustelunsa. Harva maanosa koostuu niin monista vastavoimista, pitää sisällään niin paljon erilaisuutta. Afrikassa on sosialistisia ja kapitalistisia valtioita, yksipuoluemaita ja monipuoluejärjestelmiä, katolisia ja reformoituja kirkkoja, kristittyjä, animisteja ja muslimeja, demokraattisesti valittuja presidenttejä ja vallankaapanneita diktaattoreita, heimokuninkaita ja keisareita, sademetsää ja hiekka-aavikoita, teollisuusmaita ja primitiivikulttuureja, ranskankielisiä alueita ja englanninkielisiä alueita ja 600 afrikkalaista heimokieltä. Mutta suurin este Afrikan yhtenäisyydelle ja samalla Afrikan kehitykselle taitaa olla yhä vielä sama kuin menneinä vuosisatoina. Valkoinen eurooppalainen, joka on yhä edelleen kiinnostunut siitä, kuinka Afrikan raaka-aineita voitaisiin käyttää tarkoituksenmukaisimmin sivistyneen maailman hyväksi. Ja entisten siirtomaavaltojen rinnalle on tullut uusia sekä taloudellisten että poliittisten etujen tavoittelijoita, ennen muita USA, Neuvostoliitto, Kiina ja Japani. Muinaisten portugalilaisten kauppiaiden tavoin tämän päivän kauppamiehet, monikansalliset yhtiöt etunenässä,
Mutta myös pienet valtiot, sellaiset kuin Suomi, parhaansa mukaan hännillä roikkuen, yrittävät päästä osalliseksi tämän luonnonvaroiltaan mahtavan maanosan rikkauksista. Heimokuninkaan saamat kiväärit ja lasihelyt ovat muuttuneet lentokoneiksi, kevyiksi panssariautoiksi ja ylellisyystavaroiksi, samoin kuin sakraalikuningas nykyaikaiseksi sotilashallitsijaksi. Mutta kehitys ei pysähdy, vaikka upseerit ovat joissakin Afrikan maissa kaapanneet vallan demokraattisilta hallituksilta, ja vaikka tilanne päällisin puolin näyttäisi toivottomalta, kuten Ugandassa, jossa Idi Amin vainoharhaisesti on tuhonnut suuren osan maan afrikkalaista sivistyneistöä, tai valkoisen vähemmistön hallitsemassa Etelä-Afrikassa, jossa rotu määrää ihmisoikeudet ja jossa kansalaisoikeudettomien ihmisten määrä on 17 miljoonaa. Kehitystä ei voida pysäyttää, kelloa ei saada käymään takaperin, vaikka tätä on yritetty, eikä vain Afrikassa. Vuoden 1973 öljykriisi antoi konkreettisen todistuksen siitä, kuinka riippuvaisia kehittyneet teollisuusmaat ovat kehitysmaiden raaka-aineista. Tarzanin ja Rhodesin lastenlasten elintaso perustuu kaupankäyntiin Lobengulan lastenlasten kanssa. Enää eurooppalaiset eivät voi ratkaista etujen ristiriitaa värväämällä palkkamurhaajia. Kehitysmaat ovat tietoisia tärkeydestään. Heidän uusi voimantuntonsa kulminoitui YK:ssa 1974 läpiajettuun ajatukseen uudesta kansainvälisestä talousjärjestyksestä, jolla on tarkoitus tasapainottaa maailmankaupan vääristymiä ja taata kehitysmaille oikeudenmukainen asema tasapäisenä kauppakumppanina. Toistaiseksi asiasta on vain keskusteltu kiivaasti, puhuttu pitkään, valmisteltu julkilausumia, annettu lupauksia, mutta mikään ei ole muuttunut. Jotkut teollistuneiden maiden poliittisista johtajista ovat taipuvaisia sanomaan, että mikään tuskin tuleekaan muuttumaan. Kehitysmaiden edustajat, afrikkalaisjohtajat muiden mukana, ovat taas sanoneet, että näin ei voi enää jatkua. Lähivuodet osoittavat, kumpi ryhmittymä tulee olemaan oikeassa. Vaikka Afrikassa on viime aikoina ollut levotonta, on maanosa itsenäisyyden aikana harppunut kehityksessä eteenpäin ennätysvauhtia. Itsenäisyyden tuoma voimantunto on näkynyt kunnianhimoisissa suunnitelmissa, joita yhteiskunnan eri sektoreiden kehittämiseksi on tehty. Mitataan näinä vuosina aikaansaatua muutosta sitten sairaalapaikkojen lisäyksenä tai julkaistujen kirjojen määrän kasvuna, lopputulosta on ihailtava. Tansanian presidentin Julius Nyereren sanoja vapaasti soveltaen voi sanoa, että ensimmäisen itsenäisen vuosikymmenensä aikana Afrikka on kehittynyt enemmän kuin koko siirtomaakaudella. Silti taistelu ei ole vielä päättynyt.